Mulla on suunnitelma. Mä tuun sun luo. Oletko tosissaan? Mä en oo koskaan ollut näin tosissaan. Pääosahenkilö Jaakko on sokea ja vaikeavammainen pyörätuolimies. Ja niin olen sopivasti minäkin. Ehditäänköhän me näkee ennen kuin jompikumpi meistä kuolee? Ei me olla vielä mihinkään kuolemassa. Pohjimmainen teema oikeastaan on rakkaus. Kyllä jokainen ihminen kaipaa kuitenkin läheisyyttä ja rakkautta, oli vammainen tai terve. Mä toivon, että mahdollisimman moni ihminen pääsisi näkemään tämän elokuvan. Jo pelkästään sen takia, että se muistuttaisi ihmisille siitä, että jokainen meistä on samanarvoinen, oli vammainen tai ei.